kaikki Tapparan pelaajat. Niin, ja mä oon nähnyt, että sä tiedät aika monen Urmi, Peltola, Järvinen, Kuusela, Saporski, Lehtonen, Kemiläinen, Vittosmäki, Mikkola, Elorinne, Rantakari, Rouhiainen, Salonen, Luoto, Rauhala, Henkka, Utunen ja Lemssi. Miksi sun nimi on Kristian Höljanko? Sun pitää varmaan kysyä mä äitiltä ja iskältä. Oikein mukavaa jääkiekkoiltaa, arvoisa yleisö. Ja tänä iltana Tappara junioreiden Jerry Järven sivu kohtaa Tappara senioreiden Kristian Heljanoon. Tää on hyvä maalivahti. Niin, miten niin Heljanko? No. Onko sun lemmini vaikka Helkku? Ei oo. Krisu. Helkku! Ja nyt tulee jo tuomari väliin ja pistää jäähylle. Ai mä vai? Millä numerolla pelaa Miro Heiskanen? 41. Sebastian Aho. 20. Kuka on Suomen numero 74? Antti Suomela. Numero 12. En muista. Pelaa Jokereissa. Marko Anttila. Kyllä. Granlundin mäkin tiiä. Se on 64. Niin. Koska mä pääsen jäähyltä? Tää on 5 minuutin rangaistus tappelusta, kato. Enää 0 minuuttia. Joo. Jaessa 12.04 Tapparan junioreiden rangaistusottelu. Minä oon huono pelaaja, niin mä saan sinä todet niin kaikki verot, että mä en saa yhtään. Ja siitä suoraan pistää tehdään. Ja näin tämä tämäniltainen jännittävä kaksinkamppailu Jerry Järven sivu vastaan Kristian Heljanko on päättynyt. Kärpät 55, Miikka Koivisto, 2 minuuttia.